Kiitos kaikille osallistujille näistä päivistä. Huomaan, että nyt perjantai kutsuu ja omat menot, mutta tässä on ihan lyhyesti tämä päivien yhteenveto. Henkilökohtaisesti olen kokenut, että me on saatu paljon uutta ajateltavaa eväitä, kun meitä on herätelty näissä vallan kysymyksissä, etiikan kysymyksissä ja ihan käytännön kysymyksissä. Ja koen, että tästä on sillain hyvä jatkaa. Täällä on voinut vaihtaa ajatuksia ja ollaan saatu uutta tietoa lainsäädännöstä. Meillähän on ihan myllerryksessä tämä sosiaalipuolen lainsäädäntö, eli paljon tulee muutoksia, mutta eteenpäin on tarkoitus mennä. Ja tässä, mitä on nyt näytetty näitä 1800-1900-luvun juttuja, itse luen parhaillaan tätä Gustav Adolfin elämänkertaa. Kyllä ihminen aika hitaasti kehittyy, koska mä löydän sieltä hyvin paljon nykypäivään sovellettavaa ja ihan tuttua asiaa, vaikka nyt systeemit ja järjestelmät on kovastikin siitä muuttunut, mutta ihminen on ihminen ja ihan hyvässä sanon tämän. Mutta oikein hyvää jatkoa teille kaikille ja ehkä ensi vuonna näemme, onko sovittu päiviä. Päivi laittoi tuohon hyvän ehdon, että antakaa palautetta. Ja sitten mun piti vielä sanoa, että liikkumisesta järjestetään Vampo-seminaari kesäkuussa ja on tulossa Vampoon liittyen erilaisia teemaseminaareja muun muassa opetukseen, että seuratkaa tarkkana. Ja kiitos THL-järjestäjille, hyvin järjestetyt päivät.